tämä lumentulo saisi riittää. Mutta älä huoli, hei, jos sulla on pirtti tyhjillään ja näyttöön tulossa, niin kyllä välittäjä lumihommakin sitten tarvittaessa tekee, mutta ei nyt ihan joka kohteessa oteta tavaksi. Hei, tänään on ollut tämmönen pienten asuntojen päivä. Terhonkaan on painettu hommia ja on kuule kuvattu 2 kerrostaloyksiötä, 1 kerrostalokaksio, 1 rivarikaksio ja sitten tämmönen pieni söpönen omakotitaloyksiö, jossa on ihana pihasauna ja autotalli ja kaikki ja ollaan ihan lähellä Sastamalan keskustaa, että nyt kannattaa pysyä kuulolla. Lumista torstaita!